taas rakkaat ystävät. Tällä kertaa tässä olisi tarkoitus hieman aloitella ratapyörähuoltoa. Ja mitä nyt tulee ylipäätään ratapyörähuoltoon, niin mun mielestä se menee oikeastaan niin, että joka toinen vuosi tehdään semmonen niin sanottu isompi huolto ja joka toinen vuosi sitten semmonen kevyempi huolto. Ja tätä pyörähän nyt on suurin piirtein jo huollettukin ja rempattu tässä ennen ajamista, mutta silti tässä on niinku tarkoitus käydä kaikki paikat läpi ja varmistua, että kaikki on kunnossa. Ainakin mitä nyt tuossa ensimmäisenä tuli mieleen, että olisi tarkoitus niinku toi alusta katsoa silleen, että katsotaan noi alustan painumat. Ja niin, tästä pyörästä nyt mulla ei ole hajuakaan, että milloin tähän on ketjut vaihdettu. Kun näissähän käytetään vähän kevyempiä ketjuja kuin vakiona, niin ehkä mä sitten varmuuden vuoksi voisin noin ketjut vaihtaa. Etujarrun esteet tuli jo tuossa vaihdettuakin viikko sitten. Ehkä noin takajarrun esteet, vaikkei ne nyt niin kriittiset on, niin ne voisi tuossa tarkistaa. Eturengas tuossa nyt pyörii ihan hyvin, ei se paimmin noin jarrut laahaa. Mutta noin jarrusatulat voisi kuitenkin niin kuin avata ja vähän herkistellä sieltä niitä. Ja niin kuin tuossa edellisessä videossa tuli ilmi, niin se on himpun verran ollut öljyvuoto-ongelmaa ton öljylauhduttimen, ilmajähdytys öljylauhduttimen ja sitten lohkon välissä. Täytyy katsoa, että jos se saataisiin pitämään, mutta jos se näyttää huonolta, niin sitten lähdetään modaamaan tuota pyörää takaisin alkuperäiseksi. Eli laitettaisiin sinne semmoinen nesteöljy lämmönvaihdin sitten tilalle ja sitten laitettaisiin noi jäähdytysletkut myös sitten niin kuin alkuperäiseen kuosiin. Ja tämän ikäisessä pyörässä se ei tulisi ollenkaan niin kuin huono idea laittaa uudet jäähdytysletkut. Tuolta Briteistä yhdestä firmasta saa aika hyviä semmoisia silikoniletkuja. Ne on noissa ratapyörissä ihan suositeltavia letkuja ja turvallisia hyviä ratkaisuja. No äkkiseltähän tässä on pientä modattavaakin sitten, mitä voisi parannuksia tehdä. Ja yksi mikä olisi semmoinen ehkä merkittävi, mutta toisaalta myös kalleinkin ratkaisu on sitten vaihtaa toi pääjarrusylinteri parempaa, eli semmoiseen samanlaiseen, mikä mulla oli Yamahassa kiinni, eli semmoinen Brembo RCS19, se on erittäin hyvä pääjarrusylinteri. Se voisi olla ihan kiva modi tähän. Ja sitten toinen tietysti, että täältä puuttuu vaihdenäyttö. Se vähän tuli ilmi tuossa edellisellä ratareissulla, että paremmin näkisi aina, mikä vaihde on päällä. Ei tarvitsisi muistella, että mikä vaihde on milloinkin pelissä. Yleensähän tuossa radalla nyt kuitenkin vaihteita vaihdetaan siihen tyyliin, että johonkin mutkaan laitetaan kaksi alas tai yksi alas ja sitten jollakin suoralla laitetaan yksi ylös tai kaksi ylös tai kolme ylös ja sitten se aina toistuu peräkkäin, mutta vaihdenäytöstä on kyllä huomattavaa apua. Tuossa koeajan yhteydessä sitten huomasin myös, että toi vaihdepoljin oli hieman huonossa asennossa. Mun oli vaikea vaihtaa vaihteita. Varsinkin kun toi vipu oli kovinkin paljon alempana kuin toi jalkatappi tossa. Ja niiden väli oli vielä aika lyhyt. Selkeästi lyhyempi pitää mun edellisessä pyörässä. Täytyy vivustoa vähän katsoa, mitä tolle voisi tehdä, että saattaisi toi vaihdepolji vähän ylempää asentoa lähemmäksi samaa tasoa ton kanssa ja väli voisi olla noin 150 milliä. Mä sain sitä himpun parannettua asentoa ja ne suurin piirtein rupes vaihteet löytyy paikalleen, mutta se on nyt kuitenkin ehkä himpun nafti vielä toi välikkö ja himpu alhaalla vielä liiaksi. Katsotaan mitä sille tehdään. Tarkoitus seuraavana demonstroida, että miten painumia mitataan jousituksista ja sitä vartenhan moottoripyörän keula pitäisi nostaa tuosta
alakolmiosta ylöspäin. Ja tuota, eri moottoripyörissä on aina eri kokoinen toi reikä tuolla alakolmiossa, tuolla emäputkeen sisäpuolella. Ja mulla ei ollut ihan sopivaa holkkia siihen. Mut suurin piirtein oli kohdalla. Tuli tämmönen lujuustekninen ongelma, kun tämä oli täällä väärinpäin laitettuna. Tämä sovitekappale, niin se oli pikkasen sen verran vinossa, että tohon tuli taivutusta, niin se ihan päksähti poikki. En tiedä. Oli se tietysti melkoinen momentti, kun siellä oli kuitenkin niinku yli 100 kiloa tuota painoa tuossa keulassa. Jos pyörä painaa jonkun pimpualle 200 kiloa, niin en tiedä, oliko materiaali vika vai että oli vaan liian paljon taivutusta siinä. Se ei ollut ihan sopiva tää yläpää tuohon emäputken reikään. Se oli siellä ihan impun verran pinossa. No, näin kävi. Mulla oli sit tuossa niinku tallin katosta, niin mä yleensä laitan tuommoisen varmistusliinan, että jos se tuolta etupukilta putoaa alaspäin, niin ei tapahdu mitään onnettomuutta eikä pääse pyörä kaatumaan. Että. Joo. Eipä mitään, täytyy etsiä uusi pukki tai koneistaa uudenlainen tämmönen kappale oikeilla mitoilla. Ja oli mulla kuitenkin tuolla tommonen soviteholkki, ettei toikaan nyt ihan holo ollut toi pukin ja sitten tämän kiinnittimen välinen liitos. Tämä itse pukki on tämmönen toistakymmentä vuotta vanha Motonetin pukki. Ja tässä lukee, että kapasiteetti on 400 kilogrammaa. Ja ihan CE-merkintäkin lätkästi kylkeen, mutta en kyllä missään tapauksessa uskaltaisi tälle pukille kyllä 400 kiloa laittaa. Toi niinku 200 kiloista pyörästä keula ylös, niin sekin tuntuu aika kutjakalle. Jotenkin nämä pukit, mitä mä jatkuvasti käytän, jolla nostetaan niin kuin takapää ilmaan tai sitten toi etupää noista etuputkista, niin nämä on kyllä niin kuin jämäkät ja laadukkaat pukit. Tää on joku tämmönen Pikelift-merkkinen italialainen ihan laadukas pukki. Mutta tuo nyt oli se tällä kertaa heikko lenkki. Nyt on pyörä nostettu jalkatappien varaa. Tämmöset 2 tonnin pukit on siinä. Itse nyt sentään pitäisi kestää. Eli sitten takajousitus roikkuu vapaana. Ja seuraavaksi mitataan sitten tuolta jostain takakatteesta mahdollisimman suoralla linjalla jonnekin mahdollisimman lähelle taka-akselia johonkin tiettyyn pisteeseen mitta, joka on niin sanottu takapään vapaa pituus. Sen jälkeen sitten pyörä lasketaan takaisin renkaiden varaa ja kuski menee pyörän päälle ajokamojen kanssa. Ja siinä tarvitaan sitten assistenttia, että saadaan mitattua se staattinen painuma. Eli kuski on pyörän päällä, sitten assistentti ensin painaa takakatette alaspäin ja mittaa sen saman mitan, mikä on tuossa vapaana mitattu. Sitten seuraava mittaus tapahtuu niin, että se kuski on edelleen siellä pyörän päällä ja assistentti nostaa hieman sitä takarungosta sitä pyörää ylöspäin ja laskee sen vapaaksi. Ja taas mitataan se mitta. Ja niistä 2 mittauksesta otetaan keskiarvo, jolla vähennetään sitten se vapaa pituus. Eli saadaan niin sanottu staattinen painuma. Keulassa se saisi olla sitten se vapaan pituuden ja sitten niiden
painetun ja nostetun mitan välisen keskiarvoero noin 25-35 mm, eli keulassa saisi olla staattinen painua sitten impun suurempi kuin takana. Ja nyt sitä ei pystytä tässä nyt mittaa sitä vapaata pituutta, koska meillä ei ole pyörä nostettu tuosta alakolmiosta ylöspäin. Tehdään se sitten joku toinen kerta, kun saadaan ehjä etupukki tuohon. Kaikista huoltokohteista mä nyt en suinkaan aio tehdä videoita, koska netistä löytyy niin paljon jo hyviä huoltovideoita. Esimerkiksi Moottoripyörä.org eli Motork ry:n YouTube-kanavalta löytyy tosi hyviä ammattitaitoisia huoltovideoita. Niin semmonen huomautus vielä, että mä en ole suinkaan koulutettu asentaja, vaikka olenkin teknisen koulutuksen saanut. Ei ole enemmän kuin iloinen saadessani sitten palautetta tai ei parannusehdotuksia tuonne videon kommenttiosioon. Tänään oli ohjelmassa katuajoa. Se on ihan kivaa vaihtelua välillä tuolla rata-ajoon ja ratapyörän huoltamiseen. Ajeltua tänään semmonen reilu 250 kilometriä, eli mutkateitä pitkin tonne Kymiringille ja takaisin. Sen verran oli ratahommia siinä kuitenkin, että tuli katseltua vähän mitä siellä Ring Race Clubin ratavuorolla tapahtuu. Kyllä siellä näytti jengi ihan kovaa ajava, varsinkin siellä nopean ryhmän puolella. Siellä taisi olla ihan hyvät kelit. Ja tänään nyt on täällä vähän satanut vettä, mutta kuitenkin pääsin kuivana kotiin ja nyt on pyörä pesty ja ajokausi alkaa olla pulkassa. Mähän vallan unohdinkin kertoa, että mikä tää videossa näkyvä tehohirmu oikein on. Tää on niin sanottu isolohko banditti, eli Suzuki GSF 400 Bandit. Elikkä tässä on tämmönen nelisylinterinen 400 rivikone. Tää on niinku alun perin tarkoitettu tonne Japanin markkinoille, mut jonkin verran näitä on Eurooppaankin tuotu. Ja tää on ilmeisesti aikoinaan Saksasta uitettu joskus 2000-luvun alkupuolella. Suomessahan tätä 400 bandittia ei ole ollenkaan myyty. Ja ilmeisen harvinainen peli Suomen maassa. Tämähän on niinku semmonen vähän niinku kierroskone tää laite, että tätä pitää niinku kierrättää ihan reilusti, että tässä tehoa tulee. Tuolla alle 8 tonnia ei oikein tapahdu mitään. Ja itse asiassa tällä hetkellä tässä on pikkusen ollut kaasuttimissa ongelmaa. Mä en tiedä nyt, että mistä se johtuu. Todennäköisesti se vika on, että siellä tässä on alipainekaasarit, niin siellä on jossain alipaineletkussa vähän vuotoa, että se ei kunnolla jaksa riittävän nopeasti nostaa niitä neuloja ylös. Jonka takia sitten neula-alueella niin sitten seos menee välillä vähän laihan puolelle. Joo, täytyy sitä vähän tuossa talven aikana tutkia tätäkin hommaa. Ja jos sen saisi jossain vaiheessa toimimaan tämän moottorin oikein hyvin, niin tähän voisi käydä vaikka joskus radallakin testaamassa. Ja tehdä siitä ihan oma video, että minkälaista on ajella tämmöisellä 400 pyörällä hitaassa ryhmässä radalla.
Mutta laitetaan nyt toi tehohirviö panditti tonne talvisäilöön. Kiitoksia taas kaikille katsojille ja laittakaahan kanavaa tilaukseen. Moi!